Joskus elämä yllättää, eikä aina suinkaan positiivisesti. Vaikka olisit nuori ja kaikki olisi kohdellasi hyvin, saattaa se muuttua silmänräpäyksessä. Vakava sairaus, kolari, infarkti, vammainen lapsi tai vanhempien muistisairaus. Oletko koskaan pysähtynyt miettimään, kuinka haluaisit silloin itseäsi ja läheisiäsi hoidettavan? Haluatko inhimillistä, tarpeesi ja tahtosi huomioon ottavaa hoivaa vai makuuttamista laitoksessa? Omaishoitajuus koskettaa hyvin eri-ikäisiä ihmisiä. Kokemuksesta tiedän, että se on raskasta, joskin myös aika ajoin antoisaa työtä 24/7 ja vaatii hyvää fyysistä ja psyykkistä kuntoa. Siksi tein Helsingin kaupunginvaltuustolle aloitteen omaishoitajien maksuttomista liikuntapalveluista. Ilokseni aloitteeni meni läpi ja vuoden 2023 alusta omaishoitajat ovat voineet käyttää palvelua hyväkseen muun muassa uimahalleissa ja kuntosaleilla. Tämä ei kuitenkaan riitä, vaan omaishoitajat tarvitsevat paljon erilaista tukea, esimerkiksi vapaapäivien ja virkistäytymisen järjestämiseksi. Ikäihmisten ja vammaisten inhimillisen hoidon lisäksi kannan lastentarhaopettajana mummina huolta laadukkaasta varhaiskasvatuksesta. Se tarkoittaa pieniä päiväkotiryhmiä lähellä kotia ja osaavaa koulutettua henkilökuntaa. Eriytymisen ehkäisyssä juuri varhaiskasvatuksella on asuntopolitiikan lisäksi suurin merkitys. Me SDP:ssä teemme väsymättä työtä inhimillisemmän ja paremman arjen puolesta. Olen Hilkka Ahde, helsinkiläinen kunnanvaltuutettu.